suoraan finaaliin. 15 sekunnin taulu on ylhäällä. Ja näin 5 sekuntia ja eli ensin taas kärjessä. Leppänen, Aake Kotiranta on kuitenkin tiukasti kisaamassa Leppäsen kanssa tuosta ykkössijasta ja nyt on kyllä sitten jo vähän liukkaan näköistä paikotella tuolla radalla. Tuo kovapintaisiksi jääneet kohdat on melkoisen liukkaita, kun sinne on kauan aikana vettä satanut. Eka kierrosta mennään ja sitähän mennään nyt sitten tässä vaiheessa numerolla 209 ajavan Aake Kotirannan johdolla. Startin jälkeen kärjessä on numero 710 Mikko Leppänen. Painelee siellä takavalo loistaen, eli matkassa entinen pyörällä. Aake Kotiranta katsotaan sisään Lohjan seudun moottorikerhon kilpailijaa. Toiselle kierrokselle kakkoseksi on noussut numero 58 Mikko Kuustinen, kolmantena Jaani Kaukonen, neljäntenä Mikko Leppänen, sitten viidentenä Santtu Kiviniemi, kutosena on Teemu Koskinen, seitsemäntenä Eetu Nevala,